Ja oikein paljon tervetuloa tänne uuden Mario Kart Tour-videon pariin, jossa tällä kertaa käydään läpi Tokyo Blur 3-kentän kaikki variaatiot läpi. Ja katsotaan, että millä ajoneuvoilla, autolla ja gliderilla me tällä kertaa ollaan liikkeellä tässä ekassa variaatiossa. Birdo Black, France Rauto ja Crimson Grain Glider sitten. Ja tästä kun lähdetään liikkeelle, niin kartasta jo ehkä voitte analysoida sitä, että jos olette Mario Kart 8 Deluxea pelannut, niin tämä Tokyo Blur 3 perustuu tuohon Mario Kart 8 Deluxen, tai oikeastaan Mario Kart 8 Deluxen kolmas kierros perustuu Tokyo Blur 3, sanotaan niin, niin päin. Ja tässä on nähdä itse asiassa uusi ase taas, mikä on Mario Kart Tourissa tämmönen bobom-tykki. Tää on ihan jäätävä hauska ase sellainen, että kattokaa nyt kuinka paljon pommeilta ampuu, herran jumala, jos tossa olisi edessä porukkaa, niin saisi kyllä aika kauhuissaan olla, että mitä oikein tapahtuu. Tykkään siitäkin kyllä oikein paljon tosta aseesta. Mun nyt kun lähdetään tälle toiselle kierrokselle, niin käydään vähän näitä nähtävyyksiä tässä sitten läpi. Eli tää alku mennään ihan normaalisti tästä Ginzaan läpi tänne näin. Ja kun tosta sitten käyn tuonne moottoritielle, niin se on Shuto Expressway. Tämä täällä, näin kivasti. Näin, highway, luki siinä yhdellä. Ja sitten toisessa kun tehdään tämmönen looppikierros tosta, niin toi rakennus, mikä me kierretään, vähän huonosti näkyy tossa, näkyy vähän noita pilareita tossa. Mut se rakennus on Tokyo Big Side niminen rakennus. Siinä näkyy vähän paremmin ehkä miltä toi näytti toi rakennus. Mut joo, tämmönen Tokyo Blur 3, tuttuun Tokyo Blur tyyliin, erittäin yksinkertainen mappi tämä. Mutta mennään katsoa, että miten variaatiot sitten tätä muuttaa, vai muuttaako ollenkaan, kun Tokyo Blur 3 vähän heikollaiset sitten muutti näitä juttuja. Mutta Tokyo Blur 1 on se mielenkiintoinen kaiju-systeemi. Mutta katsotaan, mitä hahmoja meillä on tähän T-variaatioon. Meillä on Mario Samurai, Gold Jeep Charger ja Oil Paper Umbrella gliderina sitten. Ainakin perus ramppeja näyttänyt sitten tässäkin olevan, mutta ainakin mä tykkään kyllä erittäin paljon tästä Marion pukuvariaat, jos tää niinku samurai asu näyttää tosi hienolta. Vaikka tääkin kun mun muistakseni taisi olla niinku Mario Odysseys tää puku. Tässä Mario Kart Tourissa on, vaikka tässä on paljon niinku hahmovariaatioja, mutta suurin osa ainakin varsinkin Marion variaatioista on niinku Mario Odysseys niitä pukuja. Ja myös Peachilläkin taitaa olla jotain niinku noita Mario Odyssey-pukuja, jos se nyt ihan väärin muista, mutta on tässä paljon uuttakin hauskaa mielenkiintoista olemassa. Mutta joo, ei nyt tää variaatio oikein ihmeellinen ollut, että lisännyt vaan vähän ramppeja tohon ja call it a day. Mutta voin sitten tässä odotellessani käydä läpi sitten vähän tän radan historiaa. Eli tämä Tokyo Blur 3 tuli Mario Kart Touriin Summer Festival Tourin mukana 25.8.2020. Ja tässä sattuisi oikein sopivasti, koska niinku nyt tätä kuvatessa on just toi päivä, että niinku ihan ilman suunnittelematta niin sain niinku kolmasvuotis synttärin lahjaksain tai sain sitten niinku kuvattua tän videon tän kentän kunniaksi. Mutta RT-variaatio ei kuitenkaan tohon aikaan vielä tullut, että RT-variaatio tuli sitten 11 kuukautta myöhemmin Mario vastaan Peach Tourin mukana 27.7.2021. Mutta mennään sitten Tokyo Blur R-kentän pariin katsomaan sitten, että tuohon on itseasiassa muuttanut, että swampit on lähtenyt pois ja tullut tuon sputket tilalle. Mielenkiintoista. Ja glider-ramppi tuohonkin alkuun tullut. Okei, tämä R muuttakin mielenkiintoista. Niin Muumuu Racing Suit, Sakura Quickshow ja Daisy Glider. Siinä on meidän hahmomme tällä kertaa. Mut joo, glider-ramppi tullut tähän, niin nyt jopa nähdään meidän hieno Daisy Gliderimme. Jee! Oliko se Daisy Glider? En mä muista, mutta ainakin mä oletin, että eikö Daisy Glider oli oranssi? Mä muistan, no kuitenkin. Mä 30 sekuntia sitten sanoin sen ääneen, niin te varmasti muistatte paremmin kuin minä. Okei, öljyläikki. Mä en muista, oliko öljyläikki aikaisemmissa variaatioissa tässä kohdassa vielä, mutta ainakin siihen oli öljyläikattu tuohon. Ja sitten on putket tässä, tekeekö ne mitään ilmeisesti? Ei, ne on vaan putkeja, sit kun meillä oli toi Frenzy-tähti päällä, niin sitten pystyi menemään itse putkeen läpi. Mut okei, eipä nyt oikein tämäkään ihmeellisesti. Tää on kyllä siis, että on glider-ramppi tähän tuotu, mutta Muuten aika perusvariaatio tämä. No nyt ollaan, oi vitsi, mutta mä huomasin nyt, että meillä on ihan jäätävän kova johto noihin muihin. Toivottavasti se nyt pitää, eikä tule mitään bullshit blue shelle. Tää Mario Kart Tour, kyllä tässä on niinku tosi aggressiivista AI:tä noilla tekoälykuskeilla. Tää kyllä hyvin nopeasti voi tässä pelissä kääntyä vastaan tämä pitkä johto, mutta kyllä tää kuitenkin aika hyvältä nyt näyttää vielä, että kun tosta
mennään maaliin, niin joo, ei enää voi mitään tapahtua. Mahtavasti voitettiin tämäkin matsi, vaikka en muista, oliko meitä aikaisempia voitettu, mutta ainakin tämä nyt voitti, koska tämä on vaikeaa kuvata ja katsoa näitä kaikkia faktoja ja kaikkia tällaisia samaan aikaan, kun yrittää keskittyä, mitä pelissäkin tapahtuu. Mutta joo, RT-variaatio sitten viimeisenä meillä sitten vielä vuorossa. Katsotaan, että no Twompi on tullut siihen oitaan, meitä vetää melkein vertoja Kaiju-variaatiolle. Okei, meillä on Donkey Kong Country, Junior, SNES, Ice Cream joku ja Dream Clarity. Okei, kun mulla meni hämäräksi tää on yksi mun lempariskinet, kattokaa tätä. Tää on niinku SNESin Mario Kartista tota hahmo. Mut sit tuolla on niinku 3D-ympäristöön. Ja sitten mä oon hetken vielä sit hiljaa, kun saadaan noi aseboksit sitten tosta tuolta seuraavasta aseboksista, niin mä oon siihen hetken, nyt mä oon hiljaa, kuunnekaan. Ne on ottanut ääniefektit siitä, niinku SNESin ääniefektitkin tohon. Ja mä sit tossa kentän alussa harmittavasti vielä puhuin päälle, mutta jos kuulitte, niin siinä myöskin kuuluu se SNESin toi kisa alkaa, niin se SNESin niinku musiikki vielä siitäkin, niin super mahtavat niinku tää puku. Ja mä voin sen vielä spoilata, että Marjosta on myöskin tällainen 8-bit tai tämmönen SNES-versio hahmovariaatio myöskin olemassa tässä pelistä, niin siinä on samat jutut. Tullaankin se Marjokin näkemään vielä näiden videoiden aikana. Mutta erittäin mahtava tämä hahmojuttu, kyllä joo. Ja mä en ole nyt ollenkaan huomannut tästä kentästä puhua, mutta ei pidä taas oikein ihmeellisesti tässä kentässä ollut. Että vähän niinku noita ramppeja tuolla oltiin vähän ylempänä kuin normaalisti, että vomppeja tuotu tähän. Ja siinä vielä mahtavat ääniefektit, kun mennään vielä bonus-challengein pariin, jossa on ring race vuorossa, että pitää näiden ringkuloiden läpi mennä, kun on niin kuin siihen Mario Kart DS:ssä ainakin, niin kuin mulla on jäänyt elävästi mieleen just ringkuloiden läpi menemiset, niin tämä on hieno throwbackia sinne suuntaan. Mut joo, tässä kun vedellään tämä bonus-challenge läpi ja loppuun, niin voin alkaa jo vähän toivottelemaan teille hyviä päivän jatkoja. Mario Kart Tour-videot tosiaan jatkuu ja seuraavaksi mennään johonkin uuteen kenttään sitten taas. En osaa vielä sanoa, että tuleeko vielä Tokyo Tour 4 vai mennäänkö sitten eri kenttään, mutta se sitten jää yllätykseksi teille, että mikä kenttä sitten vielä sitten seuraavassa jaksossa tulee. Mutta tulkaa mukaan ensi kerralla, kun mennään uuden kentän pariin. Nyt mä koitan viivyttää tätä mun puhetta niin pitkään, että päästään loppuun asti ja nähdään se mun score. Mennään siitä, niin maalirinkulotte läpi saatiin kaikki vielä siitä. Mun mielestä ei missattu yhtään rinkulaa, mikä on oikein mahtavaa. Niin kyllä mä luulen, että se 3 tähteä on ihan varmasti saatu meille sieltä. Ja näinhän se onkin. Kiitos tosiaan kaikille, kun katsotte tämän videon ja tulkaa mukaan ensi kerralla, kun mennään uuden kentän pariin. Ja siinä se on. Moikka moi!